Terve! Tällä kertaa pieni tarina uistimesta nimeltä Kuusamon kumma. Tuossa kuvassa. Se on erittäin tehokas ja hauska uistin, jolla saa tosi hyvin kaloja. Sen käyttäjät ei pääse taivaaseen, koska tulee liikaa kuolemia. Mutta tässä videossa tarina siitä, mitä mä oon tähän uistimeen tutustunut ja minkälaisia kaloja mä oon sillä saanut. Tämä on mielenkiintoinen juttu niille, joita kiinnostaa kalan saanti. Kannattaa pysyä mukana. Mun taivaalla Kuusamon kumman kanssa alkoi, niin kuin moni kaunis tarina alkaa, niin sattumalta. Oltiin ton neitokaisen kanssa lähdössä Lappiin kalastamaan, tarkemmin sanottuna Rommaenolle, tuolle Lapin parhaimmalle Harjusjoelle. Ja tarkoitus oli laskea Romma ja Lätäseno kumiveneellä alas ja kalastella niin paljon kuin sielu sietää. Yleensä kun mä lähden Lappiin kalastamaan, niin otan aina reissulle mukaan uutta testitavaraa. Yleensä ne on uistimia, ja niin tehtiin tälläkin kertaa. Lähdettiin liikkeelle kalastuskaupan kautta. En enää muista, mitä uistimia valitsin itselleni, mutta neitokainen valitsi itselleen sitten pari kiiltävää kummaa. Hienon näköisiä uistimia, ja iskettiin uudet uistimet reppuun ja lähdettiin sitten Lappia kohde. Romman reissulla meillä oli mukana iso kumivene ja tosi paljon tavaraa. Tarkoitus oli mennä koski kerrallaan ja kalastella aina, kun hyvä paikka tuli vastaan. Mutta se kumivene oli vähän liian iso ja se ei oikein liikkunut koskessa ja silleen kun aluksi ajateltiin. Ja koskessa joutui rämpimään tosi paljon ja se eteneminen oli tosi hidasta ja sen takia toi kalastusaika jäi paljon lyhkäisemmäksi kuin aluksi suunniteltiin. Silti toi neitokainen sai Rommalta ihan hyvin kalaa ja Kuusamon kummalla tietenkin, kun semmoisen oli mennyt ostamaan. Ja tässä sitten muutama harjus Rommalta, joka tuli Kuusamon kummalla. Sitten tuli syksy ja päätettiin tehdä vielä yksi reissu tonne Lappiin. Tällä kertaa kohteeksi valikoitui Inarijärvi, tuo hieno iso ja karu erämaajärvi. Oltiin taas liikkeellä kumiveneellä ja mentiin tonne Isosoimin rannalle, johon iskettiin sitten leiri pystyyn ja kalasteltiin siinä Isosoimin lähistöllä. Tälläkin kertaa neitokainen sai kummalla hyvin kaloja. Melkein aina oikeastaan kun kalastelin, niin sai jotakin. Ja sitten reissun loppupuolella päätettiin tehdä vielä yksi trippi tonne Surnuvuonoon ja lähdettiin sinne päin sitten ajelemaan. Ja sillä matkalla kalasteltiin ja sieltä sitten neitokaisen kummaa tarttui oikein kunnon harjus, yli 50 senttinen. Ja tosi hieno kala ja hieno kokemus ja hyvä päätös tälle reissulle. Ja niinpä minäkin pääsin sitten perkuun hommiin. Jotain hyötykäyttöä tuli mullekin sitten sillä reissulla. No, tämäkään ei tietenkään mua vielä vakuuttanut mistään kumman hyvyydestä tai mistään muustakaan, että paatunut kalamies ei ihan helpolla usko uusia asioita. Millä tahansa uistimellahan voi saada hyviä kaloja, kun on hyvä tuuri ja säät osuu kohilleen. Niin mä ajattelin, että tässäkin tapauksessa on käynyt. Mutta sitten seuraavana kesänä lähdettiin Ruotsiin, Ritsemiin kalastamaan. Ihan järjettömän hieno paikka. Siellä me kalastettiin usealla Akkajärveen laskevassa joessa. Suurimmasta osasta ei kuitenkaan saatu kuin pieniä kaloja, vaikka kalapaikat tuli tosi makeen näköisiä. Reissun loppupuolella vietettiin sitten pari päivää tuossa Sorgo- ja Ubbasjoen risteyksessä tai yhtymäkohdassa. Siinä kohdassa, mikä laskee tuonne Akkajärveen. Toisena päivänä lähdettiin sitten kävelemään Sorgonjohkaa pitkin. Siinä oli heti alkuun hieno putous, joka ihan tuoksui sille, että tuosta on pakko saada kalaa, mutta kaloja ei kuitenkaan saatu. Käveltiin jokea sitten ylös ja kalastettiin satunnaisesti sieltä täältä. Siellä oli todella upeat maisemat ja hienon näköisiä kalapaikkoja, mutta ei jostain syystä sitten saatu oikein mitään kuin pari pientä kalaa. Palattiin sitten päivän päätteeksi tuohon putoksella ja ajateltiin kokeilla vielä kerran, jos nyt
kuitenkin saisi sen kalan. Ja niinhän siinä sitten kävi, että neitokainen sai siitä mukavan kokoisen taimenen. Ja syödäänkö? Syödään. Mä saan vähän vedettyä, niin se menee takaisin. Ja milläpä muullakaan kuin Kuusamon kummalla. Tällä kertaa papukaija värisenä. Ja taas minä pääsin olemaan hyödyllinen ja pääsin keittiöhommiin. No, tässä vaiheessa mäkin rupesin sitten pikkuhiljaa kiinnostumaan kummasta, että ajattelin, että ehkä tässä uistimessa sitten on jotain, kun sillä tuntuu aina jotain tulevaa. Ja koska mulla on tämä pieni ultralight-innostus, niin ajattelin, että mulle sopii paremmin 7-grammaset kummat. Ja ostin sitten nipun 7-grammasia kummia itselleni testiin. Ja ne lentää paremmin noilla mun kevyillä välineillä. Tein sitten pari sooloreissua tonne pohjoiseen Norjaan. Kalastelin tuolla Iesjärven alueella. Siellä on erittäin hyvät harjusvedet ja käytin kummaa siellä jonkun verran. Ja taas sillä tuli koko ajan kaloja. Melkein aina kun kummaa käytti, niin jossain vaiheessa nasahti joku harjus uistimeen. Ja pakko se oli ruveta pikkuhiljaa uskomaan, että tässä uistimessa ehkä on jotain oikeasti sitten, että tämä on ottipeli. Ja käytiin kummaa myöskin raudun kalastuksessa. Ja vaikka rautoja pidetään tuommoisena vaikeana kalastettavana, niin kummalla tuntui tulevan niitäkin ihan hyvin. Ja tässä on nyt sitten pari kuvaa rauduista, mitä on tuolla uistimella saanut. Syksyisin reissu sinä vuonna oli vaellus Harrijärvelle. Se oli jo lokakuun alkua ja todella mielenkiintoinen reissu. Yöpakkaset piinas siellä ja järvet rupesi olemaan jäässä ja oli tosi kiire, että pääsi pelipaikalle kalastamaan ennen kuin järvet jäätyy. Mutta sielläkin sitten kävi tuuri sen verran, että tuli pari leudompaa päivää, että järvet aukesi ja pääsin sielläkin sitten kalastamaan. Ja siellä käytiin myöskin kummaa, tuommoista punamustaa kummaa ja sain sillä yli 50-senttisen harjuksen ja pari muutakin isoa kalaa. Ja kumma vaikutti olevan uistin, millä saa yleensä aina jotain, jossa vaan kalaa yleensä on mahdollista saada. Kaikki kalat tuolla Harrijärven reissulla tuli tuollaisella punamustalla 7-grammasella kummalla. Siitä on muodostunut mulle semmoinen hyvä ottipeli. Se oli niin kuin viimeinen niitti arkun kanteen, että pakko se on uskoa, että kumma on erikoinen uistin. Mutta siinä semmoinen tarina hienosta uistimesta nimeltä Kuusamon kumma. Se on hauska ja tehokas uistin, jota kannattaa ehdottomasti kokeilla. Etenkin silloin, kun usko kalantuloon on koetuksella. Kummalla saa kaloja monenlaisista paikoista ja monenlaisista olosuhteista. Mulla se on toiminut tosi hyvin ja siitä on tullut itselleni tommonen uistinpakin vakioasukas. Yleensä otan joka reissulle jonkunnäköisen kumman mukaan, menen sitten minne tahansa. Mutta siinä tämä tarina minun suhteestani Kuusamon kumman ja miten tämä suhde on alkanut. Kiitos paljon katsomisesta ja morjens.